No niin, hiljaisuutta hiukan, niin päästään aloittamaan. Resolutiossa on perinteisesti jo monta vuotta niin pidetty tämmöistä studiaresun tilaisuutta, mikä on suunnattu lukion toisluokkalaisille opiskelijoille. Ja meillä on käynyt pressuja eri elämän aloilta puhumassa niin Yleisradion ohjelmajohtajalta tuonne kenraalikuntaan, kun Suomi lähetti Miina Raivaaja tuonne Somalirannikolle upseereita ja lääkäriä ja niin edelleen. Viime vuonna täällä oli teatteriakin Ressussa harrastetaan, niin Tommi Korpelaan, meidän kansallisia merkkinäyttelijöitä, voisiko sanoa, ja tulossa tämmöinen varmaan tuleva Esko Salminen. Niin Tommi Korpela oli puhumassa teatterityöstä viime kerralla, ja meillä ei koskaan ollut itse asiassa fyysikkoa paikalla ja tämän alan huippuedustajaa. Ressu lukio teille ehkä voi tulla yllätyksenä se, niin meillä kirjoitetaan kaikkein eniten Suomessa määrällisesti pitkää matematiikkaa ja fysiikkaa ja kemiaa koko Suomessa, vaikka meillä on erikoistuttu niin sanotusti tähän asiaan. Ja kiitos sitten teille tietysti siitä, että näin on. Ja käytännössä Ressuthan hakeutuu 25% käytännössä menee TKK:lle suoraan kirjoittajasta. Sitten on kauppis ja sitten lääkis ja tuo oikeustieteellinen. Osaiset menee ihan opistoon ja niin edelleen. IP-puolelta mennään ympäri maailmaa. Meillä on noin kymmenessä yliopistossa meillä on ne porukkaa englannissa. No 60 sanoisin. Että jos te haluatte englantia opiskelemaan, niin meillä on verkosto siellä olemassa. Tiedetään, mitä pääsykokeissa, en tiedetä, mitä kysytään, mutta tiedetään ainakin, minkälainen tila on, missä pääsykoissa suoritetaan ja niin edelleen. Käyttäkää nyt verkostoa hyväksi. Tästä aasinsiltana niin Arttu Rajantie, 93, olet kirjoittanut meiltä mittavasti, olette tehnyt sen jälkeen kaiken näköistä Imperial College London. Nykyinen toimipaikka, kerro varmasti lisää. Mulla lukee tässä teoreettisen fysiikan professori. Että aika huimaa. Humanistina tässä arvostan tietenkin, mutta ole hyvä. Toivotan hänet tervetulleeksi tänne. Fysiikasta ja niin edelleen, ja sitten myös niin kuin tästä puhun asiasillasta, niin varmasti opiskelusta ulkomailla ja miten on päättynyt. Ja sama joku muisto sitten, minkälaista opiskelua joskus oli täällä silloin, kun itse oli paikalla. Ole hyvä. Joo, kiitos paljon. Katsotaan, jos me saadaan tähän valisettua. Kuuletteko te, kun me puhun täällä? Hyvä. Näette varmaan säästää. Joo. No niin, kiitos. Joo, siis todella hienoa olla täällä pitämässä tämän vuoden studiaressu. Eli tosiaan mä oon teoreettinen fyysikko ja varmaan monille se onkin nykyään niin tuttu juttu, että minkälaisia teoreettiset fyysikot on, koska me on saatu aika paljon julkisuutta tiedotusvälineissä. Esimerkiksi tämä TV-sarja, joka taitaa Suomessa olla kulkea nimellä Rillit huudussa, jos on päässä. Sikäli erikoista, että useimmilla ei ole rillejä tuossa kuvassa. Ja siis muutenkin täytyy nyt varoittaa, että tämän TV-sarjan antama kuva teoreettisista fyysikoista on tyypilliseen Hollywood-tapaan vähän silleen kiillotettu. Että oikeasti ei ole sosiaalisesti läheskään niin lahjakkaita kuin sinä. Mutta tosiaan siis se varsinainen syy, miksi mutta on tänne kutsuttu, on se, että mä oon vanha Ressu. Ja on siis täällä ollut käynyt lukion 1993. Ja siis mä silloin asuin Espoossa, Kanakalliossa. Ja se nyt ei sen takia ollut lainkaan itsestään selvä, että mä tulisin Ressuun lukioon. Ja mä oikein mielelläni halusin antaa sellaisen kuvan, että mä olen järjestelmällinen ja teen ratkaisut perustuen pitkälliseen tutkimukseen, ja sen takia syy, miksi mä tänne tulin, olisi se, että täällä oli
koululla hieno kunniakas historia, ja että täällä oli silloin hyvin edistyksellinen luokattoma lukio ja tuntijakokokeilu, joita mä halusin päästä kokemaan. Mutta itse asiassa se varsinainen syy oli se, että siihen aikaan, jos espoolainen tuli Helsinkiin lukioon, niin sai ilmaisen bussilipun. Ja se oli, kuulosti hyvältä. Ja sen takia sitten katsoin, että missä Helsingin, että mitähän lukioita Helsingissä mahtaisi olla. Ja listan ensimmäisenä ylimmällä keskiarvorajalla oli Ressu. Niin se näytti, että tämä on hyvä. Ja päätettiin sitten kuitenkin kaveriporukalla, että tullaan tänne. Täällä oli semmoinen tutustumispäivä potentiaalisille uusille hakijoille, niin lähdettiin sinne. Ja silloin ajattelin, että luulin tuntevani Helsingin hyvin ja tiesin, että no, jostain näin, että se on Kalevan kadulla, niin tultiin sitten tänne ja me johdettiin sen meidän kaveriporukan Kalevan katu 43, jossa nykyisellään on Metropoli ja ammattikorkeakoulu, silloin missä joku tekninen oppilaitos. Näytti koulurakennukselta, mutta täällä. Ja sen takia myöhästyttiin täältä siitä esittelystä. Eikä sen takia siinäkään vaiheessa vielä tiedetty, että täällä on luokattoman lukiokokeilu ja tuntijakokokeilu. Mutta näytti hyvältä paikalta ja korttelin päässä Stockmannilta ja silleen, niin kuitenkin sitten päätin tänne tulla hakemaan. Ja tosiaan siis siinä on meidän luokka. Tämä oli todella upea paikka olla. Siis yhtään en katunut, vaikka se tosiaan ei ratkaisu tänne tulla ollutkaan kauhean perustunut konkreettisiin faktoihin, niin kyllä se oli oikea ratkaisu. Et se erityisesti siis täällä oli hienoa, oli se ilmapiiri, joka varmaan yhä sama. Että tämä porukka ja se koko koulun ilmapiiri oli sellainen, että täällä tehdään hommia ja niin kuin meistä tulee jotain. Ja yksi mikä siihen aikaan oli siinä ratkaiseva tekijä, niin oli tuo sen aikainen rehtori, joka tuolla takana, Antero Penttilä, joka oli hyvin aktiivinen silloin myös niin kuin yhteiskunnallisesti. Ja se oli sitä aikaa, kun Neuvostoliitto hajosi Viron itsenäisesti ja niin edespäin. Ja Antero Penttilä oli keskeisiä hallinnan luomassa niitä suhteita uuteen Viroon. Niin sieltäkin antoi sen sellaisen tunnelman täällä, että tässä oltiin niin kuin keskellä näitä maailmanhistorian muutosta. Jotenkin se, että se nyt antoi tosiaan kaikille sellaisen fiilisen, että ajat on muuttumassa ja me ollaan siinä keskellä. Se myös oli täällä hienoa, että koska täällä oli korkea sisäänpääsyä, niin se opiskelija-oppilasaines oli täällä oli paljon nörttejä, joten täällä saattoi hyvinkin, sai olla nörtti ihan vapaasti, joka sanottiin mulle. Mutta siis mitenkään kaikki ei ole nörttejä, vaan pikemminkin täällä oli hyvin laaja skaala, niin kuin nyt näkyy, että niin täällä on teoreettisesta fyysikosta, sitten siellä oli näistä monista tullut lakimiehiä, IT-alan ihmisiä, jopa TV-julkiksi, ja siinä Riku Rantala, jolla ymmärtääkseni on hyvinkin suosittu TV-ohjelma. Siis teilläkin varmasti sitten, kun myöhemmin tätä muistelette, niin siis tämä on ihmiset, joihin täällä tutustuu, niin on hienoja ihmisiä. Samoin opettajakunta, siis yksi mikä oli, kun mä nyt tänne tulin, niin oli vähän shokki, kun mä katsoin tuosta, että keitä täällä on nyt opettajana. Ja enemmän tuttuja naamoja oli siinä Ressun historia-taululla kuin Ressun opettajataululla, mutta sitten on 21 vuotta, kun mä oon täällä lähtenyt. Siinä näkee, miten vanhaksi sitä on tullut. Joo, eli Ressun aikana mä päätin, että silloin mä olin enemmän kiinnostunut vielä tietotekniikasta, joka oli siihen aikaan uusi juttu. Mutta sitten lopulta mä kyllästyin siihen tietoon, että tekee mitä käsketään ja ei sen enempää. Päätin, että täytyy jotain vähän oikeampaa, niin parempi päämäärä ja luettuani Stephen Hawkingin kirjan Ajankyvyshistoriaan. Niin kiinnostuin teoreettisesta fysiikasta ja päätin, että mustakin
täytyy tulla sellainen. Ja jotta pääsee teoreettiseksi fyysikon tutkijaksi, niin, niin täytyy sitten tietysti opiskelijana tehdä alan väitöskirja, väitellä tohtoriksi. Joten mä menin Helsingin yliopiston fysiikan laitokselle opiskelemaan ja mahdollisimman pian sitten hankkiuduin teollisen fysiikan sen aikaisen professorin Keijo Kajantien puheelle tästä väitöskirjan tekemisestä. Keijo Kajantie siis oli siis on yhä suomalaisen teoreettisen fysiikan grand old man. Ainut miinuspuoli, että hän on vanha norssi, mutta siitä huolimatta osasi selkeästi aivastaa kunnon lukiokoulutusta. Mun kanssa samaan aikaan hänellä oli toinenkin reissusta kirjoittanut väitöskirjaopiskelija. Et se osoitti tämän norssilta tämän hyvää avokielisyyttä. Väittelin tosiaan 97, jonka jälkeen sitten lähdin ulkomaille Englantiin. Fysiikka ja monet luonnontieteen alat on sen verran kansainvälisiä, että käytännössä pitää lähteä ulkomaille, jos haluaa alan tutkijaksi. Tärkeää luoda kontakteja ja sen joko voi tehdä jo aikaisemmassakin vaiheessa. Tosiaan suosittelen sitäkin harkitsemaan, että lähtee opiskelemaan ulkomaille. Mä opiskelin Helsingissä, mutta sen jälkeen sitten lähdin Englantiin. Lähdin 8 vuodeksi Sussexin yliopistoon Brightoniin, joka on tässä etelärannikolla kuuluisa erityisesti kielikurssipaikkana, mutta tosi hieno paikka. Ja se sitten vei mukanaan ja siitä lähtien olen Englannissa asunut, en palannutkaan takaisin, vaan sitten siirryin tuonne Cambridgein yliopistoon, jossa olin 5 vuotta. Cambridge on kyllä se on erityisen silleen hieno paikka sikäli, että siellä on nämä vanhat traditiot. Et mä olin Churchill College, siis Cambridgeissähän on tällainen college-järjestelmä, kaikki opiskelijat ja suurin osa henkilökunnasta kuuluu sekä yliopiston opiskelijoita, mutta kuuluu myös johonkin collegeen, joka toimii vähän niin kuin sisäoppilaitos pohjalta. Mä olin Churchill Collegeissa, joka on näitä uudempia, mutta silti noudatti vanhoja traditioita. Et siis se, jos näitä Harry Potterin ruokasalikohtauksia ajattelette, niin siis sillä tavalla siellä illalliset syötiin. Oli tarjolla myös vaihtoehto tämmöinen normaali illallinen ruokalassa, mutta sitten joka ilta oli tällainen hienompi, jossa ollaan nämä kaavut päällä ja henkilökunta istuu salin päässä high tableissa erikseen ja sain ihan hienompaa ruokaakin. Ja tosiaan siis upea paikka ja samoin se, että siellä tutustui ja erityisesti niillä illallisilla niin mielenkiintoisiin ihmisiin. Churchill oli tietysti nimetty Winston Churchillin mukaan, niin yksi kunnia fellow siellä oli Winston Churchillin tytär Mary Soulis, jonka kanssa muistan, kun oma ensimmäinen lapsi syntyi, niin juteltiin. Hän oli siihen aikaan kirjoittamassa kirjaa omasta lapsuudestaan Winston Churchillin lapsena, niin sitten vaihdettiin näitä kokemuksia mun omasta lapsesta ja hänen lapsuudestaan. Tietysti hyvin erilainen. Ja sitten lopulta 2005, eli kohta 10 vuotta sitten Cambridgeista muutin Lontooseen Imperial Collegeen, jossa on siis yhä nykyään. Imperial College on Lontoon South Kensingtonissa, hyvin tällaisella kompaktilla alueella. Ja se ei välttämättä, jos olette sillä alueella käyneetkin, niin ette ole huomanneet, koska se on hyvin pieni ja näkymätöisiä, mutta siis tässä on Hyde Park tässä vieressä, kuuluisia paikkoja, jossa Royal Albert Hall ja luonnonhistorian museo. Et jos olette Lontoossa käyneet, niin on itse asiassa todennäköistä, että olette tuosta ohi kävelleetkin, mutta ette ole huomanneet. Vähän yli 100 vuotta vanha yliopisto, joka
olen erikoistunut luonnontieteisiin, teknologiaan ja lääketieteeseen. Eli vähän tämmöinen keskittyneempi, ei perinteinen, laaja-alainen yliopisto. Samoin hyvin moderni, erityisesti verrattuna tähän Cambridgen kokemukseen, pikemminkin pyrkii olemaan valtavan niin kuin kaikessa aina edellä uusissa jutuissa. Ja Imperial Collegekin on varsin niin kuin hyvä, menestyksekäs yliopisto. Nyt ihan tässä viikko pari sitten tuli maailman yliopiston rankingeja, joissa oltiin jaetulla toisella tilalla Cambridgen kanssa. Eli jos olette kiinnostuneita teknisistä tieteistä, luonnontieteistä ja lääketieteistä, haluatte ulkomailla opiskelemaan, Lontoon on hieno paikka opiskella, niin muistakaa hakea myös Imperial Collegeen. Todella hienoa nähdä siellä uusia adressia. Samoin yksi etu siinä, että tulee sinne opiskelemaan, on se, että tämä alue tässä on Lontoon kalleimpi. Opiskelijan jälkeen ei ole ikinä varaa asumaan siellä. Opiskeluaikana lähtee opiskelijan asumassa asumaan siellä. No niin, mun tehtäväni siellä on teoreettinen fysiikan professori ja kaiken tietää, minkälaisia professorit on. Ja jopa mun poikani Juho, joka oli silloin 3 vuotta, kun mut nimitettiin professoriksi, niin tuntui tietävän varsin hyvin, minkälaisia professorit on, koska kuullessaan tästä hän rupesi itkemään ja sanoi, että ei isistä saa tulla sellainen. No, näin siinä kävi. Joutu tottumaan. Mun siis tämä professori, ja siis yleisestikin niin kuin akateemisella alalla, niin ne on, hommat on aika hieno homma, koska siinä aika lailla vapaasti pääsee tekemään mitä haluaa omaa tutkimustyötänsä. Työvelvollisuudet, mitä siihen sisältyy, niin on lähinnä opetusta ja jonkun verran hallintohommia, mutta suurin osa ajasta on vapaata omaan tutkimustyöhön ja kukaan ei ole käskemässä, mitä tekee. Työaikansa saa päättää, missä tekee työtä, saa päättää koko lailla vapaasti itse. Että se on silleen moneen muuhun työhön verrattuna varsin vapaata ja silleen, sanoisinko, rentoa. Myös hienoa on se, että meillä yleensäkin yliopistoissa on tapana, että noin joka 7. vuosi saa sabattivuoden, täydellä palkansa 1 vuoden ajan, ettei ole mitään työvelvollisuus. Ja mulla alkoi nyt lokakuun alusta se, että mä oon nyt seuraavat 12 kuukautta täysin vapaalla, mikä on tosi hieno. Mutta siis tietysti keskityn tutkimustyöhön, se on tämä sabattivapaan tarkoitus, ja tietysti se on tämmöinen auteellinenkin. Mutta siis jo varsinainen tehtävä, se mitä on niin kuin pakko tehdä ja mistä myös kyllä tykkään, on opetus. Meillä on aika iso laitos, yli 200 opiskelijaa kullakin vuositasolla, joten meillä on isoja luentoja, peruskurssit, pieniä luentoja, joissa on syventäviä, ja ne on kyllä siis, vaikka ne vaatii työtä valmistella, niin se on hienoa. Siis, kun mäkin olen opettanut Advanced Quantum Field Theory, kehittyminen kvanttikenttäteorian kurssia nyt 9 vuotta, joka vuosi 340 opiskelijaa, ja se on niinku ihan niinku sillä tasolla, mikä ymmärrys kvanttikenttäteoriasta on, niin on hieno ajatella, että siis 300 teoreettista fyysikkoa on oppineet sen muulta. Ja mun mielestä on tosi hieno nuorille opettaa näitä juttuja. Usein, vaikka just sanoin, että ei ole kauhean paljon näitä velvollisuuksia, niin tulee valitettua tästä työmäärästä, mutta ei sitä viiti näille koulunopettajille hirveästi sanoa, kun joskus muistan sitä kertaa, miten näitä luennot on työläitä ja miten valmistelu vie aikaa ja miten se on niin raskasta. Ja sitten paljon sanoin, että kun tyypillinen luentokurssi on 30
tuntia ja on yksi tai kaksi niitä vuodessa. Mulla on 30 tuntia vuodessa opetusta. Luen meidän tavallisella opettajalla on 30 tuntia viikossa, niin se on toki vähän eri muoto. Sen lisäksi tietysti on muunlaista opetusta. Meillä on paljon. Tietysti brittiläisissä yliopistoissa on hyvin voimakas traditio siinä, että henkilökunnan opiskelijoiden välillä on paljon sellaista vuorovaikutusta luentojen ulkopuolella ja henkilökunta oppii tuntemaan opiskelijat henkilökohtaisesti ja seuraa opintojen etenemistä, joten paljon myös sitä sellaista luentojen ulkopuolista. Yritetään pitää huolta opiskelijoista. Ja tietysti opinnäytetyön ohjaamista ja sellaista. Mulla on varmaan yli 30 maisterin opinnäytetyötä graduan ohjelmilla, 5 väitöskirjaa toisesta. Mutta siis se pääasiallinen aika tässä menee tutkimustyöhön ja se varsinaisesti on erityisesti teoreettisessa fysiikassa se teoreettinen siinä tarkoittaa nimenomaan sitä, että ei tehdä kokeita, vaan se perustuu vaan käytännössä laskemiseen. Eli pitkälti se on laskujen laskemista hyvin matemaattista työtä. Suurelta osin se tietysti on minusta yksin puurtamista. Einsteinin aikana laskut tehtiin kynällä ja paperilla tai tässä tapauksessa liitutaululla ja yhä se on hirveän tärkeä osa sitä, mutta myös yhä enemmän käytetään tietokoneita. Tässä on Kosmos supertietokone, jolla mä pääasiassa mun tämmöiset numeeriset laskumit. Vaikka mä sanoin, että mä oon teoreettinen fyysikko, niin mä oon kyllä mukana yhdessä uudessa koejärjestelyssä, joka on mielestäni hirveän kyllä jännittävää näin teoreetikolle. Tämä on LHC hiukkaskiihdytin CERNissä, jolla muuten on nyt 60-vuotis juhlat. Tänä aamuna olin tuolla yliopiston fysiikan laitoksella, kun siellä oli juhla symposium CERNin 60-vuotis juhlien takia. Ja LHC:ta nyt tätä hiukkaskiihdytintä, se on nyt ollut suljettuna, kun siihen tehdään parannuksia. Ja sen mukaan me asennetaan sinne uusi koe nimeltä MEDAL, jossa mä oon mukana. Siinä on se hieno, että saa ottaa itsestään tällaisia kuvia kypärä päässä, että näyttää niin pois mukana jossain ja tällaisissa oikeissa projekteissa. Koska mä oon teoreetikko, niin ei ne kokeilijat anna mun koskien näihin laitteisiin. Mun tehtävä on vaan sitten selittää, mitä, jos ne siellä jotain näkee, niin miten se tarvitsee. Mutta tämä tosiaan tämä koejärjestely, niin tarkoitettiin magneettisia monopoleja, hiukkasia, joilla on magneettivaraus ja se käynnistyy keväällä. Seuraavaksi tiedotusvälineet, jos vaikka jotain löydettäisiin. Hirveän tärkeä osa tämmöistä tutkimustyötä kaikilla tieteen aloilla on kuitenkin myös se, että puhutaan muille tutkijoille, jotta pysytään kärryillä, mitä muut tekee ja ymmärretään asiat paremmin. Tietenkin tämä työ sisältää paljon matkustusta, vierailuja eri paikoissa, konferensseja, pienempiä tiitinkejä. Ja tässä on vaan esimerkiksi näytän tämän kuvan, jossa, koska tässä tämän kahden vuoden takana tuossa eturivissä istuu viime vuoden nobelisti Peter Higgs. Ja mä mielelläni näytän tämän kuvan kuin sen, joka sama ihminen otti pari minuuttia myöhemmin, koska siinä kuvassa Peter Higgs on nukahtanut ja istuminen. Ja toivottavasti tämä nyt menee paremmin, jos pysytte edelleen. Tässä on toinen kuva. Sä nähtiin, tässä on Stephen Hawkingin ottama selfie Trinity Hall Collegein illalliselta Cambridgeista. Ja tosiaan se Stephen Hawking oli mun esikuva ja se keskeinen syy, miksi mä päädyin teoreettiseksi fyysikoksi. Ja siis Cambridgeissa oli todella hienolla työskennellä hänen kanssaan. Hieno
hieno fyysikko. Joo, eli tässä on tämä, miten mä oon päätynyt tähän ja mitä mä teen. Ja nyt sitten ajattelin tästä siitä, että mitä niin kuin se, tämä tutkimuksen sisältö on ja mitä mä varsinaisesti tutkin. Ja siis tämä tutkimusalani on hiukkaskosmologia. Eli se on tavallaan niin kuin hiukkasfysiikan ja kosmologian yhdistämistä. Hiukkasfysiikka, perinteinen hiukkasfysiikka tutkii, mitä tapahtuu hyvin pienillä etäisyyksillä, alkeishiukkasen aineen perimmäinen rakenne ja näiden hiukkasten vuorovaikutukset. Kosmologia sen sijaan on tieteenala, joka tutkii koko maailmankaikkeutta, sen alkua, nykytilaa ja mihin ollaan menossa. Ja niillä kuitenkin, vaikka jos puhutaan niin kuin hyvin erilaisista mittakaavoista, hyvin pienistä valtavan suuriin, niin näillä on yhä enemmän yhteyksiä, koska viime kädessä ne on ne perimmäiset luonnonlait, joita hiukkasfysiikka tutkii, jotka määrää, miten koko maailmankaikkeus kehittyy. Sen takia yhdistämällä nämä kaksi pystyy oppimaan lisää molemmista, pystyy ymmärtämään, miten ne nivoutuu toiseen. Ja ihan jos haluaa ymmärtää, mitä tässä nyt ollaan tekemässä, niin ajattelin tässä lähteä historiasta ja palata tänne ihan muinaiseen historiaan. Siis nämä on kysymyksiä erityisesti maailmankaikkeuden alku, maailmankaikkeuden niin kuin olemus on ihmistä kiinnostanut aina. Ja pitkään, tuhansia vuosia sitten, näitä kysymyksiä jo esitettiin, ja silloin ei ollut nykyisiä mahdollisuuksia niihin varsinaisesti vastata, joten niihin vastattiin erilaisilla tarinoilla, oli ne sitten sotkan munista tai valkopartaisista miehistä, jotka loi maailman. Mutta tästä se lähti liikkeelle, ja se on se ihmisen uteliaisuus ja halu ymmärtää, että mikä tämä maailma on, jossa se on. Varsinaisesti se systemaattinen tutkiminen alkoi tähtitieteestä pitkälti sen takia, että oli selvää, että tähtitieteen taivaan tapahtumat, erityisesti auringon liike, vaikutti suoraan ihmisten elämään. Samoin kuun liikkeitä seuraamalla pystyi pysymään käyryllä ajan kulkemisesta, niin ajateltiin, että muillakin taivaankappaleilla on tärkeä merkitys ihmisen elämään, ja niiden liikkeistä pystyy lukemaan viestejä Jumalilta ennustamaan tulevaisuutta. Ja sen takia jo tuhansia vuosia sitten ihmiset on hyvin tarkkaan seuranneet ja kirjanneet ylös, mitä avaruudessa taivaalla tapahtuu. Ja tähtitieteelle todella hieno, että on sen takia olemassa aineistoa tuhansien vuosien takaa supernovista ja niin edespäin. Mutta tässä vaiheessa ei vielä ymmärretty, miksi asiat tapahtuu, vaan niitä vaan kirjattiin ylös ja niitä yritettiin käyttää tosiaan tulevaisuuden ennustamiseen ja niin edespäin. Samaan aikaan, tai vähän sen jälkeen, ihmiset kuitenkin myös ymmärtää, mitä tapahtuu maan päällä, mitkä perimmäiset luonnonlait on maan päällä, mutta silloin ei näitä kahta ajatella, että ne lainkaan liittyy toisiinsa, koska mitä tapahtuu taivaalla oli jumalten juttuja, mitä tapahtuu maan päällä on ihmisten juttuja. Mutta silti tätä yritettiin ymmärtää, ja pitkään ihan antiikimäistä keskiajalle asti se ymmärrys perustui käytännössä Aristoteleen filosofiseen pohdiskeluun, fysiikkakirjaan ja kirjoihin, joihin hän oli kirjannut oman ymmärryksensä siitä, miten maailma toimii. Tämä oli siis lähinnä filosofista pohdiskelua, mitä nykyfyysiikka kutsuisi käsien heilutteluksi, koska se ei perustunut mihinkään havaintoihin eikä mihinkään konkreettisiin laskuihin, vaan ihan vain pohdiskeluun. Mutta se oli vallitseva käsitys, ja erityisesti kirkko piti siitä ajatuksesta, koska se vaan pystyi käyttämään sitä vahvistaakseen omaa asemansa. Se säilyi keskiajalle asti, kunnes sitten pikkuhiljaa alkoi muuttua. Erityisesti Galilein myötä
1600-luvun alussa fysiikasta luonnontieteestä rupesi tulla empiirisiä, täsmällisiä. Ymmärrettiin, että meidän täytyy tehdä kokeita, havaintoja, pudotella palloja pisantornista, katsoa planeettoja kaukoputkella. Ja myös se, että luonnontiedet Galilei ensimmäisenä ymmärsi, että luonnontiede täytyy perustua matematiikkaan, että se on se kieli, jolla pystytään kuvaamaan täsmällisesti luonnontieteitä. Ja pian sen jälkeen sitten Newton tietysti loi pohjan mekaniikalle, mutta erityisesti se olennainen, että Newton ymmärsi, että ne on samat luonnonlait, jotka pätee maan päällä ja taivaassa. Planeettojen tähtien planeettojen liike taivaalla on pohjautu samoihin luonnonlakeihin kuin mitä me tutkitaan maan päällä. Ja se oli mullistava, koska se mahdollisesti pystytään yhdistämään sekä nämä havainnot, tähtiset havainnot, että millä tavalla kokeiltuja tehdään maan päällä. Ja tässä sitten alkoi fysiikan kehitys, klassisen fysiikan kehitys 1800-luvun loppuun asti, jolloin oikeastaan sitten oli sellainen tilanne, että ajateltiin, että tässä nyt alkaa olla homma kasassa, että kaikki tuota nyt tiedetään. Oli mekaniikka, lämpöoppi, sähkömagnetismi, kaikki tuntui toimivan. Ja sanoisin pitkälti yhä suurin osa fysiikasta, mitä varmaan teilläkin on lukuissa opetetaan, niin on tätä tämmöistä fysiikkaa, että se kuva oli hyvin valmis ja hyvin riittävä melkein mihin tahansa ilmiöiden kuvaamiseen. Tässä on vain yksi merkittävin 1800-luvun fyysikoita Maxwell, joka sitä kritisoi, että silloin tuntui olevan vallalla sellainen ajattelu, että nyt on kaikki tehty ja ei tarvitse enää kuin mitata asiat tarkemmin. Jotain arvotuksia silloin kuitenkin oli. Pieniä, mutta silti asioita, joita ei ymmärretty. Se, että minkä takia atomit lähettää valoa vaan hyvin tarkasti tietyn värisiä, tietyn aallonpituista valoa. Tai minkä takia lämpösäteilyllä on tietynlainen spektri. Niitä ei pystytty silloin selittämään. Tai se, että minkä takia valo näyttää aina kulkevan samalla nopeudella. Ja myös Maxwellin teoria ennusti, että valo näyttää aina kulkevan samalla nopeudella. Siitä huolimatta, mikä on se valon lähteen nopeus. Ja nämä oli asioita, jotka ei tullut sopivan tähän muuten täydelliseen kuvaan 1800-luvun loppuun. Ja hyvin pian sitten 1900-luvun alussa tulikin vallankumous ja koko tämä kuva muuttui. Pääasiassa nämä tässä olevat ihmiset kehitti kvanttimekaniikan ja suhteellisuusteorian, jotka mullisti ihmisten käsitykset sekä aineesta että avaruudesta. Ja loi pohjan oikeastaan sille, mikä se varsinainen ymmärrys maailmankaikkeuden toiminnasta nykypäivänä. Se oli hyvin erilainen kuin 1800-luvun lopulla. Ja nämä keskeiset on siis kvanttimekaniikka, jonka pointti on se, että valo ensinnäkään, vaikka sitä siihen yleensä ajateltiin, että se on aaltoliikettä, niin joskus käyttäytyy niin kuin hiukkaset, ja aine, joka ajateltiin, että koostuu hiukkasista, niin joskus käyttäytyykin niin kuin aalto. Ja tästä yksi konkreettinen tapa nähdä tämä kuuluisa kaksoisrako koe, että täällä on hiukkasia lähetetään täältä ja kaksi rakoa tuossa. Jos se tekee valolla, valo on aaltoliikettä, niin tulee tällainen. Sen sijaan, että tänne tulisi vain tasainen tai kaksi eri tämmöistä piikkiä sitä valoa näistä kahdesta reiästä, niin tulee useita raitoja, tulee tällainen interferenssi. Siinä ymmärretään aaltoliikkeelle ihan täysin, niin tapahtuu jopa veden aalloille, jos ne laitetaan kahdesta vasten, koska ne aallot menee toistensa päälle. Mutta huomattiin, että näin käy myös hiukkasia. Jos laitetaan mitä tahansa hiukkasia tuossa, niin ne muodostaa samanlaisen kuvion.
Mutta siinä on se ongelma, että kun hiukkasen pitäisi mennä klassisen käsityksen mukaan vain yhdestä reitistä läpi, niin miten se tietää, että siellä on se toinen? Jos on yksi reikä, niin tätä tämmöistä interferenssikuviota ei tule, mutta jos on kaksi, niin siitä tulee. Ja se tarkoittaa sitä, että paljon erilaisia kokeita voi tehdä, joilla näkee, että itse asiassa se valo, missä se hiukkaset tietyssä mielessä menee näistä molemmista reitistä läpi, eikä vaan tuosta yhdestä. Ja kuitenkin se hiukkanen aina havaitaan, kun se päällä sitten havaisee, niin aina yhtenä yksittäisenä hiukkasena. Mutta siinä välissä se näyttää kulkevan niin kuin aalto. Ja tämä on se kvanttimekaniikan perusolemus. Sekä aalto että hiukkanen on vaan meidän yritystä kuvata sitä luonnon todellista toimintaa tämmöisillä ymmärrettävillä, ihmisen helpommin ymmärrettävillä termeillä. Kvanttimekaniikasta sitten kehittyi hiukkasfysiikka, jossa hiukkaset on kvanttikenttien värähtelyjä, aaltoliikkeitä, mutta ne ei ole aaltoliikkeitä missään tavallisessa väliaineessa, vaan tämmöisissä lisätyssä kvanttikentissä. Ja tässä viimeisen 100 vuoden aikana sitten erilaisilla hiukkaskokeilla on saatu luotua kuva hiukkasfysiikasta, jota kutsutaan standardimalliksi. Se on kvarkkeja, leptoneita, nämä on ikään kuin ainehiukkasia. Ja sitten eri vuorovaikutuksia ja niiden välittäjähiukkasia. Ja sen lisäksi vielä, mikä 2 vuotta sitten CERNissä löydettiin tämä Higgsin hiukkanen, joka tavallaan sitten sovittaa nämä kaikki yhteen. Ja tämä, mitä kutsutaan hiukkasfysiikan standardimalliksi, niin on teoria, joka hyvinkin täydellisesti kuvaa kaikkia hiukkasfysiikan ilmiöitä. Toistaiseksi kaikki kokeet, mitä on tehty, ja niitä on tehty paljon viimeisen 100 vuoden aikana, niin kaikki täsmää tämän teorian kanssa. Siis se on aivan fantastisen menestyksikäs teoria, koska tosiaan meillä ei tällä hetkellä ole minkäänlaista hiukkasfysiikan koetta, joka on sen kanssa ristiriidassa. Sen takia myös hiukkasfysiikka sinänsä ei anna meille mitään vinkkejä, mihin edetä seuraavaksi. Ja teoria on siinä mielessä täydellinen. Eli hiukkasfysiikka tässä mielessä näyttäisi olevan valmis. Me ymmärretään, mistä aine koostuu. Se koostuu näistä hiukkasista. Me ymmärretään niiden vuorovaikutuksia. Ja se on siinä. Piste. Toinen asia, mikä ymmärrettiin 1900-luvun alussa, oli suhteellisuusteoria, joka lähti ensiksi siitä huomiosta, että valo kulkee aina samalla nopeudella. Ja se johti siihen, että itse asiassa, jotta tämä voisi olla totta, niin aika ja avaruus onkin saman asian eri puolia. Itse asiassa on neliulotteinen aika-avaruus. Aika-avaruus on suhteellista, vaan osa tätä neliulotteista aika-avaruus. Ja sitten 10 vuotta myöhemmin Einstein kehitti yleisen suhteellisuusteorian, joka menee vielä pidemmälle. Tämä neliulotteinen aika-avaruus ei olekaan vaan ikään kuin tällainen kiinteä näyttämö, jossa me liikutaan ja jossa fysiikka tapahtuu, vaan osa sitä fysiikkaa. Ja itse asiassa se avaruus voi kaareutua ja on kaareva. Ja se avaruuden kaarevuus on se, mikä me havaitaan painovoimana. Painovoima ei ole todellinen voima suhteellisuusteorian mukaan, vaan on ihan vain seurausta siitä, että itse asiassa aika-avaruus ei olekaan kiinteä, suora, litteä, vaan se on kaareva. Ja tämä kanssa mullistava teoria täysin muutti ymmärryksen siitä, mitä aika ja avaruus on, mutta toimii toistaiseksi erittäin hyvin. Suhteellisuusteorian kanssa sitten johti siihen, että ruvettiin esittämään kysymyksiä koko maailmankaikkeudesta, koska nyt meillä oli mahdollisuus, tai nyt fyysikoilla oli mahdollisuus niihin vastata. Ja hyvin pian havainnot rupesi näyttämään, että maailmankaikkeudessa laajenee, ja se johti alkurajatusteoriaan. Ja
hyvin paljon nyt konkreettista todistetta siitä, että maailmankaikkeus alkoi alkuperäjähdyksessä noin 14 miljardia vuotta sitten. Ja siitä kaiken konkreettisin näytös on se, että kun katsoo hyvin kauas avaruuteen, samalla koska valo kulkee äärellisellä nopeudella, katsotaan hyvin kauas menneisyyteen, niin siellä tähtien takana hyvin kaukana näkyy lämpösäteilyä, joka on jäänne, lämpösäteilyä, joka tulee siitä alkuräjähdyksen kuumasta plasmasta, kun maailmankaikkeus oli hyvin nuori ja hyvin kuuma. Ja mittaamalla tämän niin sanotun kosmisen mikroaaltotaustan ominaisuuksia pystytty hyvin tarkkaan selvittämään, mitä tapahtuu varhaisessa maailmankaikkeudessa. Ja tämä on itse asiassa pitkälti kaikki sellaista, joka on tehty sen jälkeen, kun minä kirjoitin täältä ylioppilaaksi. Viimeisen 20 vuoden aikana meidän käsitys varhaisessa maailmankaikkeudesta on muuttunut aivan täysin ja muuttunut spekulaatiosta ihan konkreettisesti, että tiedetään hyvin tarkkaan, mitä siellä tapahtuu. Ja viimeisin on tämä Planck-satelliitti, joka eurooppalainen hanke, joka mittasi hyvin tarkkaan tämän mikroaaltotaustan ominaisuuksia. Joten tilanne on siis se, että mä oon sanonut, että ensinnäkin hiukkasfysiikassa meillä on täydellinen teoria, toimii täydellisesti, kaikki valmista. Kosmologiassa kutakuinkin sama juttu, kaikki toimii hienosti. Tässä on nämä Planck-satelliitit, nämä pisteet on sen mittaukset ja siellä tämä vihreä viiva on teorian ennuste, ne täsmää aivan fantastisesti. Et kosmologiassa sinänsä, pelkkää kosmologiaa katsoen, kaikki näyttää toimivan täydellisesti. Ongelma on se, että me pitetään yhdistää nämä kaksi kuvaa. Se on, jos niissä mun tutkimukseni keskittyy, koska silloin tuleekin ongelma. Ne ei toimi yhteen. Ja yksi, että mä nyt lähden tästä kaikkein konkreettisimmasta, mistä kaikki aiheutuu. Tähdet, galaksit, tämä. Kaikki aine, josta mekin koostutaan, niin on atomeja. Mutta teoria kertoo, että varhaisessa maailmankaikkeudessa oli niin sanottu inflaatiovaihe, jonka jälkeen se oli tyyli. Ei ollut ainetta. Joten tämän aineen on täytynyt jostain syntyä sen jälkeen. Itse asiassa hiukkasfysiikan standardimalli on fantastinen teoria, joka pystyy selittämään, mistä aine syntyy. Mutta ongelma on se, että jos siitä laskee. On vaikea lasku, mutta me uskotaan, että osataan tehdä se lasku. Ymmärretään se lasku. Se on tehty hyvin huolellisesti jotakin. Jos sen laskun tekee, niin ainetta ei synny riittävästi. Hiukkasfysiikan standardimalli periaatteessa pystyy selittämään aineen syntyä, mutta se ei pysty selittämään, miksi ainetta on niin paljon maailmassa. Ja se on sikäli hyvin mielenkiintoinen tilanne. Se tarkoittaa, että jotain, meiltä vielä puuttuu jotain siitä teoriasta. Me ei tiedetä tarkkaan, mitä se on, mutta jotain täytyy puuttua. Joku meillä on vielä siinä väärin. No, toivottavasti tähän tulee lähitulevaisuudessa LHC-hiukkaskiihdyttimestä jotain lisää informaatiota. Koska tämä on kysymys, joka mahdollisesti pystytään hyvin pian ratkaisemaankin, jos kaikki menee hyvin. On tämän lisäksi kuitenkin muitakin kysymyksiä, koska jos me katsotaan maailmankaikkeuden laajentumista ja myös jos katsotaan galaksien pyörimistä ja erilaisia tähtieteellisiä havaintoja. Niistä pystyy laskemaan paljonko galaksissa ja koko maailmankaikkeudessa on ainetta, on massa. Ja se ei täsmää sen kanssa, miten paljon se näyttäisi olevan. Koska me pystytään ihan vaan havainnolla, me nähdään galaksit ja nähdään tähdet, mutta niiden sisältämä ainemäärä on vaan hyvin pieni osa siitä, miten paljon ainetta maailmankaikkeudessa täytyisi olla, jotta se selittäisi galaksien liikkeen ja koko maailmankaikkeuden laajentumisen. Ja nämä on mitattu hyvin tarkkaan, se jälleen sitä mikroaaltotaustasäteilyä käyttämällä, näissä on hyvin tarkkaan mitattua. Se näyttää siltä, että atomeista koostuva aine, siis aine, jonka me ymmärrämme,
Niin on vain noin 5% kaikesta energiasta, mitä maailmankaikkeudessa on. Ja loput 95% on jotain, jota me kutsutaan pimeäksi aineeksi, joka on jonkinlaisia hiukkasia, mutta jotka ei ole näitä meidän tuttuja standardimallin hiukkasia, vaan jotain uusia toistaiseksi havaitsemattomia hiukkasia. Ja 70% on jotain muuta. Jotain, jota kutsutaan pimeäksi energiaksi, mutta käytännössä ei ymmärretä, mikä se on. Mutta se on jotain, joka saa aikaan sen, että maailmankaikkeuden laajeneminen kiihtyy. Painovoima vetää aina ainetta puoleensa. Joten mikään aine, oli se sitten atomeja tai pimeätä ainetta, niin ei voi selittää kiihtyvää laajenemista. On joku voima, joka työntää galaksia pois toisestaan. Ja tätä me kutsutaan pimeäksi energiaksi, mutta ei ymmärretä, mitä se on. Jälleen nämä asioita, jotka periaatteessa pystytään kyllä selittämään nykyisten teorioiden puitteissa, mutta teorioiden täytyy muuttua. Niistä tarvitaan jotain muutoksia siihen. Mutta sitten on myös asioita, jotka selvästi vaatii jotain enemmänkin. Ja erityisesti keskeinen ongelma on se, että hiukkasfysiikan standardimalli kyllä kuvaa kaikkea muuta todella hienosti, mutta se ei sisällä painovoimaa. Painovoimaa, kuten mä sanoin, kuvaa yleinen suhteellisuusteoria, jonka mukaan painovoima tulee siitä, että aika-avaruus on kaarevuus. Mutta ongelma tässä on se, että aika-avaruuden kaarevuus on klassinen käsite, eikä se sovi tähän kvanttimekaaniseen maailmaan. Meiltä puuttuu vielä nykyään, 100 vuotta myöhemmin, kvanttimekaaninen teoria, joka pystyisi kuvaamaan painovoimaa. Ei olla vielä pystytty yhdistämään näitä kahta 100 vuotta vanhaa mullistusta, kvanttimekaniikkaa ja painovoimaa. On paljon, ne jotka on katsonut sitä erillisuudessa, niin tietää, että on kilpailevia teorioita, supersäijäteoria, looping ja kvanttigravitaatio, mahdollisesti vastaus on jotain muuta, mutta toistaiseksi ei vielä tiedetä. Ja yksi ongelma siinä on se, että kvanttiilmiöt painovoimassa on havaittavia vain, jos menee hyvin, hyvin korkeisiin energioihin. Noin 1 000 biljoonaa kertaa korkeampiin energioihin kuin mihin nykyiset hiukkaskiihdyttimet pääsee. Joten niitä ei voi hiukkaskiihdyttimissä tutkia. Mutta sen sijaan tässä tulee taas kosmologia peliin, koska me katsotaan maailmankaikkeuden aivan alkuhetkiä, niin kaikki energia, mitä maailmankaikkeudessa on, niin oli silloin puristuneena hyvin pieneen tilaan. Ja silloin uskotaan, että olisi ollut riittävästi energiaa, jotta nämä kvanttipainovoimailmiöt olisi olleet tärkeitä. Ja sen takia ajatus on, että siis uskotaan, että jos me halutaan oikeasti ymmärtää maailmankaikkeuden ihan ensimmäisiä hetkiä, niin meidän täytyy ymmärtää kvanttipainovoima ja myös toisinpäin sen takia ymmärtämällä tutkimalla maailmankaikkeuden ensimmäisiä hetkiä, niin mahdollisesti opitaan enemmän siitä, että mikä tämä kvanttipainovoima on. Tosiaan siinä on vielä paljon kysymysmerkkejä. Ja sitten viimeinen, mitä halusin nostaa esille, joka on oikeastaan vielä syvällisempi kuin näistä mikään, on ihan peruskysymys kvanttimekaniikassa, joka on se, että mä sanoin, että se hiukkanen, kun se menee niistä kahdesta raosta läpi, niin silloin kun se kulkee, niin siinä matkalla se ikään kuin menee molemmista raosta yhtä aikaa, mutta silti se aina havaitaan yhdessä pisteessä yhtenä hiukkasena. Eli jossain vaiheessa, silloin kun sä teet sen havainnon, kun sä teet mittauksen, niin se muuttuu aallosta hiukkaseen. Ja tätä ei ymmärretä, vaikka tämä on aivan perusasia kvanttimekaniikassa, niin ei ymmärretä, miten se varsinaisesti tapahtuu. Ja tätä kutsutaan kvanttimekaniikan mittausongelma. Mitä tapahtuu, kun me tehdään mittaus? Ja siinä on vanha tällainen esimerkki, Schrödingerin kissa, joka tätä kuvaa. Eli siinä on kissa, joka on laatikossa, jossa on radioaktiivisen säteilylähde ja myrkkypullo, joka on jollain tavalla
tehty niin, että jos täältä tulee radioaktiivinen säteilyhiukkanen, niin myrkkypullo menee rikki ja kissa kuolee. No radioaktiivinen säteily, radioaktiivisuus on kvanttiilmiö, joten se käyttäytyy samalla tavalla kuin tämä kvanttihiukkanen siinä matkalla. Ja sen takia, ennen kuin me avataan laatikko ja kurkistetaan sinne sisälle, niin me ei tiedetä eikä voida sanoa, että onko se radioaktiivinen hiukkanen lähtenyt vai ei, onko kissa kuollut vai ei. Joten kvanttimekaniikka sanoo, että ennen kuin me katsotaan laatikkoon sisälle, niin paitsi että me ei tiedetä, onko kissa kuollut vai ei, niin kvanttimekaniikka sanoo, että se kysymys ei ole edes järkevä. Että kissa on yhtä aikaa elossa ja kuollut. Ja tämä on mitä se teoria, mitä matematiikka sanoo. Mutta miten tämä pitäisi tulkita? Tarkoittaako se sitä, että kissa jollain tavalla, sillä hetkellä kun me avataan se laatikko ja katsotaan sisälle, niin päättää tai luonto päättää, onko se elävä vai kuollut. Tällainen kuva on se niin kuin perinteinen kvanttimekaniikan ajatus. Sanotaan, että aaltofunktio romahtaa. Kissa romahtaa joko elävän tai kuolleeseen. Mutta siinä on se ongelma, että tuntuu, että mikä riittää, miksei se riitä, että se, miksi ihmisen pitää käydä sitä havaitsemassa, miksei se kissan havaitse, kissa itse niitä havaitsee. Tässä sen takia, jos näin haluaa tulkita kvanttimekaniikka, niin ihminen on nostettu jotenkin, se kokeen tekijä on nostettu eri asemaan kuin se kissa, joka on osa sitä koetta. Toinen tapa ymmärtää tämä. Just sen takia, että tämä ei kuulosta vakuuttavalta, tämä aaltofunktion romahtaminen tällä tavalla, on mikä tässä esitetään, joka on niin sanottu monimaailmatulkinta, joka on se, että itse asiassa molemmat tapahtuu. Ja tavallaan maailma jakautuu kahtia tässä. Ja on kaksi eri maailmaa, joissa toisessa kissa on kuollut ja toisessa se on hengissä. Ja kysymys on vaan, että kummassa maailmassa me ollaan. Ja kun me avataan se laatikko, niin me saadaan tietää kummassa maailmassa. Tätä sitten kutsutaan monimaailmatulkinnaksi, mutta tämäkin on hyvin epäilyttävä selitys. Ja sen takia useimmat fyysikot on vahvasti sitä mieltä, että me ei oikeasti ymmärretä, mitä tapahtuu. Ja että jos me ei ymmärretä tätä kvanttimekaniikasta, niin ei pystytä käyttämään kvanttimekaniikkaa esimerkiksi siihen, että me tutkittaisiin jotain, joka halutaan kuvata koko maailmankaikkeutta. Koska koko maailmankaikkeudessa me ollaan itse siellä sisällä. Me ei voida ajatella, että me itse ollaan koejärjestelmän ulkopuolella. Koko maailmankaikkeudessa me ollaan se kissa. Ja sen takia tämä on, vaikka tämä periaatteessa moniin kysymyksiin on epäolennaista filosofista pohdiskelua. Jos me halutaan ymmärtää koko maailmankaikkeutta, niin meidän täytyy tietää, mikä on tämä oikea vastaus. Nykyisellään sitä ei tiedetä. Joten vielä on paljon jäljellä. Ja nyt jos haluan lopettaa tämän, tuolla laitan takana lukea etsi totuutta. Ja siis on tuolla A-kerrassa, en enää muista. Eli fysiikan luonnontieteiden tavoitteena on toteuttaa tuo käsky ja etsiä totuutta maailmankaikkeudesta ja miten maailmankaikkeus toimii. Mutta yksi mikä on tärkeää ymmärtää, että ei kukaan tutkija kuvittele löytävänsä koskaan lopullista vastausta. Vaan pikemminkin me pyritään pääsemään lähemmäs ja lähemmäs, ymmärtämään enemmän, ymmärtämään maailmankaikkeutta paremmin. Mutta se on ainut totuus, mitä ihminen voi realistisesti ikinä tavoittaa. Satojen vuosien aikana me on saatu hyvin tarkka ja täsmällinen kuva luonnonlaista aikaa, mutta arvotuksia on jäljellä. Ja vaikka ne arvotukset nyt tuntuu, että ne on aika pieniä ja merkityksettömiä monille ilmiöille, niin tilanne on hyvin sama kuin siinä 1800-luvun lopulla, jolloin oli hyvin kattava, tarkka, täsmällinen kuva luonnonvaihtelua, muutamia pieniä arvotuksia. Ne arvotukset oli just ne syvälliset kysymykset, jotka johti
fysiikan mullistukseen, niin tulee hyvin samanlaisessa tilanteessa. Ne arvoket, mitkä on jäljellä, on hyvin tärkeitä. Sen takia tarvitaan uusia kokeita, uusia havaintoja, uusia ideoita ja uusia ihmisiä tätä tekemään, joten jos täällä on joukossa sellaisia, jotka on näistä kiinnostuneita, niin pysykää kiinnostuneita. Entäs jos joku haluaa osallistua tähän, niin on aina tervetulleita mukaan. Nämä on asioita, joita varmasti seuraavien muutaman kymmenen vuoden aikana tullaan oppimaan paljon niistä. Kiitos. Mutta se tulee olemaan meille yksi keskeisiä tulevaisuuden
tapoja oppia lisää varaisesta maailmankaikkeudesta, nimenomaan käyttää painovoiman aaltoja eikä valvoa tähän havaitsemiseen. Itse asiassa, joo, siis maailmankaikkeus laajenee sen takia, että ei itse asiassa avaruus, koska se on tällainen kaareva aika-avaruus, niin se laajenee siinä välissä. Mutta kysymys siitä, että miksi se laajeneminen kiihtyy, niin on tuota, ja sikäli hyvin mielenkiintoinen, että tavallaan se ei ole ollenkaan hankala selittää. Jos tyhjiöllä, jos ajatellaan tyhjiö on tyhjä ja sinne ei sisällä yhtään energiaa, mutta itse asiassa sen ei tarvitse olla niin. Jos tyhjiöllä on energia, niin se saa maailmankaikkeuden kiihtymään. Tätä kutsutaan kosmologiseksi vakiuksi. Ja eikä yksinkertaisin selitys tälle kiihtymiselle on, että on tällainen kosmologinen vakio ja että se saa maailmankaikkeuden laajenemaan. Ongelma tässä on se, että periaatteessa tämä kosmologinen vakio pitäisi olla laskettavissa tästä hiukkasfysiikan standardimallista. Sen voi laskea, mutta tulos, jonka siitä saa, on valtavasti isompi kuin mikä tämä havaittu kiihtymys on. Ja siis se on niin paljon isompi, että siinä on siis 1 ja 120 nollaa sen perästä, niin monta kertaa suurempi kuin havainto. Siis se on huonoin ennuste, mitä luonnontieteen historia tuunnitelmia, miten sopii yhteen havaintoon. Siinäkin on selkeä kysymys, että me periaatteessa meillä on niin se teoreettinen rakenne olemassa, joka sen pystyy selittämään, mutta ne numerot on niin tässä. Kysymys, koska poliitikot haluaisivat koko ajan niin kuin, enemmän saada siihen sellaista tulosvastuullisuutta, että halutaan, että tutkimustyöllä on englanniksi kutsutaan meillä impact, että pitää olla jotain konkreettista hyötyä. Ja toistaiseksi aika hyvin on pystytty vastustamaan ihan niillä argumenteilla, että mä usein kestää pitkän aikaa ennen kuin sitä hyötyä siitä tulee. Et ihan nyt jos ajattelee tämä Higgsin hiukkanen, joka havaittiin ja löydettiin 2 vuotta sitten CERNissä, niin se oli siitä 50 vuotta, kun se ennustettiin teoreettisesti. Et näissä asioissa tämä aikaskaala on sellainen, että teoriasta havaintoon saattaa kestää 50 vuotta ja toiset 50 vuotta ennen kuin sitten sille löydetään mitään sovelluksia. Samoin esimerkiksi kvanttimekaniikka löydettiin noin 100 vuotta sitten, ja nyt aletaan puhua kvanttitietokoneista ja muista tämmöisistä niin kuin ihan suorista sovelluksista sille. Ja siinäkin puhutaan, että 100 vuotta kestää siinä, että alkaa niin kuin todellista käytännön hyötyä näistä keksimistä. Toistaiseksi se on riittänyt näille rahoituselimille, että on tuottanut teorioita. Niitä täytyy tuottaa, papereita täytyy, artikkeleita täytyy kirjoittaa ja siitä pidetään kirjaa, mutta ei tarvitse johtaa mihinkään konkreettiseen. Mitä niin kuin teossa tai kirjalle suositella Stephen Hawkingsin Brief History of Time and Research, joka niin kuin olisi tästä kiinnostuneella? No nyt viime vuosina on tullut muutamia hyviä kirjoja tuosta hiukkasfysiikasta, erityisesti Higgsin löytämisen jälkeen, jotka saattaisi olla Sean Carrollin artikkeleja viennetty ylös, jota on varmaan jo käytetty suomeksi, mutta jos englanninkielinen menee, niin se on tästä hiukkasfysiikkapuolesta hyvä. Nyt tähän hätään, kun mä saan kyllä tämmöistä kosmologiakirjaa, niitä
on kyllä paljon tarjolla, mutta en osannut suositella yhdessä. Sanoin, että se Hawkingin kirja erityisesti oli siis oikein poikkeuksellinen siinä, että se mullisti koko sen tällaisen populaaritieteen kirjallisuuden. Mitään sen kaltaista ei ole kyllä sen toimintaan nähty, että olisi niin vaikean asian joku osannut tuoda suurelle yksille samalla tavalla. Mutta tosiaan se alkaa olla aika vanhaa, että siis ensin tämä ajatukset sinänsä hyvin kiinnostavia ja yhä tärkeitä, mutta se ei ole enää niin kauhean ajankohtainen ja erityisesti nämä uudet havainnot, mitä sen jälkeen on tehty, niin puuttuu siitä. Kanssa vähän se, että sitä on vaikea selittää kunnolla yksinkertaisella tavalla, että mikä siinä on niin tärkeää. Ja se, mitä usein sanotaan, niin on täysin oikein, on, että se antaa massan kaikille muille alkeisiukkasille. Mutta se, mitä tämä tarkoittaa, niin ei ole varsinaisesti, siis että kun puhutaan hiukkasen massasta, niin me ei tarkoiteta ihan samaa asiaa kuin miltä se niin kuin arkipäiväisesti kuulostaa. Et sillä esimerkiksi just ei ole niinkään tämän painovoiman kanssa suoranaista vaikutusta, vaan se on se, että hiukkanen, mikä on hiukkasen, jos hiukkasen pysäyttää, että se ei liiku, niin mikä energia sillä on, niin se on mitä me tarkoitetaan massalla. Myös voi hyvin esittää kysymyksen, että minkä ihmeen takia tarvitaan Higgsin hiukkanen antamaan näille kaikille massat, että miksi se ylipäänsä on ongelma. Ja sekin on vähän, että mun mielestä se olennainen siinä on, että se on keskeinen osa sitä teorian rakennetta. Ja oikeastaan se kaikkein tärkein, tämä massakaan ei ole se tärkein juttu. Siis se, mitä Higgs teki, niin on se, että se selittää, miksi nämä hiukkaset on erilaisia. Se erottaa toisistaan eri vuorovaikutukset ja se erottaa toisistaan eri tyyppiset hiukset. Jos Higgsia ei olisi, niin sähkömagnetismi ja ydinvuorovaikutukset olisi aivan samanlaisia. Eli ne vuorovaikutukset, jotka saa aikaan radioaktiivisen ytimen hajoamisen ja sähkömagnetismin, niin ilman Higgsia ne olisi täysin samanlaisia. Myös ilman Higgsia elektroni olisi täysin samanlainen hiukkanen kuin neutriino. Neutriinot on hiukkasia, jotka ei vuorovaikuta minkään kanssa, joita menee tuhansia meidän läpi sekunti. Mutta se on Higgs, joka erottaa ne toisistaan ja antaa hiukkasille sen luonteen, mikä meillä on. Ja se on paljon enemmän kuin vaan se massa. Se on hyvin tärkeä osa tätä koko teoriaa rakennetta. Vielä kolme kysymyksiä. Sitten minä kiitän koko koulun puolesta. Kiitoksia erittäin meidän esittelystä.